asetettuna täysin vastakkaisen esityksen. Tänä aikana ei todellakaan ole helppo olla poliitikko. Pitäisi huolehtia äänistä tulevissa vaaleissa, saada jotakin näkyvää ja omaa sinne omalle kulmakunnalle ja tehdä samalla rajuja sopeuttamistoimia. EPSI Rankin teki 2013 kyselyn kuntalaispalveluista, jossa todettiin, että varakkaimmat ovat varsin tyytyväisiä täällä Oulussa, jopa tyytyväisempiä kuin Vantaalla. Ja yleisesti ottaen yleisarvosana kuntapalveluille oli kuitenkin Oulussa laskenut 4,3%. Pitäisikö tämänkin panna, hyvät valtuutetut, meillä kellot soimaan? SDP:n valtuustoryhmä haluaa tässä vahvasti painottaa sitä, että syy ei missään tapauksessa ole yksittäisissä työntekijöissä. Meillä on kaupungissa erittäin ammattitaitoista ja työnsä osaavaa henkilökuntaa. Syy on systeemissä, joka on rakennettu Oulun lihavina vuosina, mutta joka ei tahdo toimia, ei ainakaan hyvinvointipalveluissa. Siellä edelleenkin ollaan tilanteessa, jossa kiireettömän vastaanoton lääkärille pääsee 25 vuorokaudessa ja hoitajalle 20 vuorokaudessa. Mahan tähystykseen jonotusaika on kiireettömänä 2 kuukautta, suolen tähystykseen 3 kuukautta, sydämen ultraäänitutkimukseen 3 kuukautta, geriatrille 2 kuukautta. Ja suun terveydenhuollon osalta 1.11.2014 tilanne oli, että jonotusaika on 4 kuukautta. Ja kiireettömiin mielenterveyspalveluihin nuorilla on 19 vuorokautta ja aikuisilla 37 vuorokautta, ja ainoastaan päihdepalveluissa ollaan hoitotakuussa. Tässä en malta olla huomauttamatta, että jos te katsotte esimerkiksi eilen televisiota illalla, niin siellä tuli terveystalon mainos, jossa kello raksutti, kuinka nopeasti päästiin hoitoon. Kyse on todellakin siitä, että jos halutaan palveluja parantaa ja aidon oikeasti saada kuntalaisille vastetta veroeuroille, on pystyttävä ajattelemaan kaikkia kunnan tuottamia palveluja samalla tavalla. Palveluverkkotyöryhmä, josta käytettiin nimitystä remonttiryhmä, kuuli hyvin laajasti eri asiantuntijoita. Kun jotakin on pakko tehdä, niin olette varmaan samaa mieltä siitä, että mieluummin säästetään seinistä, kunhan palvelut säilyvät. Oulun palvelut kaipaavat rakennemuutosta. Jatkuvasti Oulussakin uutisoidaan uusista YT-neuvotteluista, uusista irtisanomista. Vanhalla tavalla ja vanhalla kaavalla ei voida enää edetä. Oulu on aina ollut selviytyjä. Onko se sitä tulevina vuosina? FCG-konsultoinnilta valmistui 6. arviointiraportti, kun virallisesta yhdistymisestä oli kulunut 20 kuukautta. Konsensushenkeen asioiden valmistelussa luotettiin edelleenkin, vaikkakin se oli heikentynyt edellisestä arvioista. Tämä raportti on erittäin tärkeä, ja raportti korostaa sitä, että Oulu on niin sanotusti vedenjakajalla. Raportissa suositellaan, että viimeistään 2015 kartoitettaisiin työyksikkötasolla se, miten yhtenäisen toimintakulttuurin rakentaminen Uudessa Oulussa on onnistunut ja mitkä olisivat ne sieltä nousevat kehittämistarpeet. Ja tämän kartoituksen pohjalta rakennettaisiin organisaatiokohtaiset toimintasuunnitelmat. Lisäksi tässä raportissa painotetaan vahvasti sitä, että Ouluun pitäisi valtuustosopimuksen lisäksi tehdä strateginen selviytymissuunnitelma. Koska ainakin talouteen tehtäviä sopeutumistoimenpiteitä tehdään raportin mukaan liian sattumanvaraisesti. SDP:n valtuustoryhmä haluaa omalta osaltaan vauhdittaa tätä ja esittää strategisen selviytymissuunnitelman tekemistä valtuustoaloitteessaan, joka on jätetty tässä kokouksessa. Huikaria lainatakseni, onko Oululla enää varaa odottaa? Selviytymissuunnitelma pitäisi laatimisen jälkeen kierrättää hyvin laajassa kuntalaiskeskustelussa kaikissa kaupungin osissa, jotta se tulisi tutuksi. Kuntalaiset saisivat esittää
esittää siihen omat näkemyksensä. Odottakaas, kun menee vähän. Kuntalaiset saisivat esittää siihen omia kommentteja ja näkemyksiään, ja sen myötä he sitoutuisivat myöskin vaikeisiin päätöksiin, joita tämä valtuusto joka tapauksessa joutuu tekemään. Ja siis korostan, valtuustoaloite, ei talousarvioaloite, jotta kaupunginhallitukselle jää riittävästi aikaa pohtia vakavasti tätä asiaa. Johtamisjärjestelmän selkiinnyttäminen tilanteessa, jossa sote menee meiltä sekä järjestämiseen että tuottamiseen kunnan päätöksenteon ulkopuolelle, lienee syytä istahtaa myös alas ja näin ollen todeta, että työt jatkuvat. Hyvät valtuutetut, näillä muutamilla ajatuksilla SDP-valtuustoryhmä haluaa tuoda terveiset tähän kokoukseen. Ja sitten se pakollinen klisee, eli valtuustoryhmän jäsenet tulevat käyttämään lukuisia hyviä puheenvuoroja ja tekemään totuttuun tapaan hyviä muutosesityksiä. Kiitokset remonttiryhmälle, kaupunginhallitukselle ja erityisesti molempia johtaneelle Riikka Moilaselle arvokkaasta ja poikkeuksellisesta talousarviovalmistelusta tänä vuonna. Kiitos. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja sitten perussuomalaisten valtuustoryhmä ja ryhmänjohtaja valtuutettu Vuorio. Olkaa hyvä. Tässä välissä muistutan vielä, että valtuutettujen talousarvioesitykset niin 6:30 mennessä joko kirjallisesti tai sähköpostitse Arja Kuisma, Jukka Lampe. Joo, kiitokset. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Nyt on kulunut 4,5 vuotta kuntaliitoksemme sopimisesta vuonna 2010. Suunnitteluvaihe oli pitkä ja sen aikana karanneet investoinnit haittaavat vieläkin taloudenpitoamme. Tänä aikana on myös realisoitunut vähintäänkin Euroopan unionin laajuinen talouslama. On huomattava, että EU:ssa harjoitettu pankkien etujen turvaamisen tähdännyt talous- ja finanssipolitiikka on eräs keskeinen syy nykyiseen talousahdinkoon. Ja täällä unionin reuna-alueella se näkyy erityisen voimakkaana. Uskomme kuitenkin edelleen nuorekkaan Oulun mahdollisuuksiin näissäkin murroksissa. Ruotsissa joustava valuutta ylläpitää vientiteollisuutta myös notkahduksissa, kuten myös opimme oman rahan aikaan Suomessa 90-luvun laman alussa. Ruotsin esimerkin mukaisesti Suomessakin kannattaisi harkita omaan valuuttaan siirtymistä. Toki tilapäistä paranemista voi tapahtua nykyisinkin joissain oloissa, mutta Venäjän pakotteisiin mukaan meno puolestaan huonontaa taloustilannetta Suomessa. Kuitenkin meillä Oulussa on hyviä merkkejä ilmassa. Nokialta ja muista yrityksistä vähennetyn henkilöstön ennakkoluulottamalla uusien yritysten perustamisella on saatu vireyttä ja liiketoimintaa aikaiseksi. Nokian jäljiltä on syntynyt jo 400 yritystä. Tämä ilmapiiri kannustaa myös uusia ICT-alan kansainvälisiä yrityksiä sijoittumaan Ouluun. Tätä on jo tapahtunut. Myös muiden alojen yrityksillä on kasvupotentiaalia, ja kaupunkin tuleekin tehdä kaikkensa yritysten aloitus- ja toimintaedellytysten edistämiseksi. Toivokaamme, että uudet liiketilat keskustassa elävöittävät kaupunkiamme. Oulun Energian tuleva Toppila 1 korvausvoimala on tervetullut suurinvestointi alueellemme. Jostain syystä Oulu näyttäisi unohtaneen merellisyyden mahdollisuudet matkailun ja julkisuuskuvan kannalta. Pyrkikäämme yhdessä lisäämään tätä. Myös Torin ranta kuuluu tähän perinteelliseen kokonaisuuteen ja uusiin rakennuksiin tuleekin suhtautua siellä varauksella. Pienyrittäjien kansalaisturva on Suomessa valitettavan heikko. Tähän toivommekin kiinnitettävän huomiota siltä osin, kuin se kaupungin toimenpiteillä on mahdollista. Huonon yleisen taloustilanteen myötä vähentyneet verotulot, lisääntyvät kunnalliset velvoitteet, joiden kanssa samanaikaisesti valtio vähentää osallistumistaan kuntatason kustannuksiin, aiheuttavat pääosan talousongelmista, jotka lopputulemana näkyvät jatkuvana runsaana velanottona. Vaikka velanotto saattaa olla taittumassa, mitään loppua sille ei ole näkyvissä. Työllisyystilanne kaupungissa on huono. Tämän johdosta tulee työskennellä kahdella tasolla, sekä elinvoimaisuuden parantamisessa että syrjäytymisen ehkäisyssä. Erityisesti nuoriin tulee panostaa
jotta he pysyvät yhteiskunnan toiminnoissa mukana. Tämä on äärimmäisen tärkeää. Suurena kysymyksenä tulevalle vuodelle on hyvinvointipuolen palveluverkon uusiminen, jossa nykyiset terveysasemat muuttuvat hyvinvointialueiksi, jossa on laajemman palveluvalikoiman hyvinvointikeskuksia sekä hyvinvointipisteinä. Hyvinvointipisteiden määrittely on tällä hetkellä kesken, ja perussuomalaiset pitävät tärkeänä, että näissä pisteissä on kaikille asukkaille tarjolla perusvastaanotot lääkäreille ja hoitajille. Omaishoitajan työ on tärkeää kaikkien osapuolten kannalta. Myös esimerkiksi vammaisten lasten koulunkäyntiavustukseen tarvitaan jatkuvuutta. Monille ihmisille henkilökohtaiset avustajat ovat elinehto elämisessä. Myöskään ennakoivasta perhetyöstä ei tule säästää lyhytnäköisesti. Oulun lisä saanee laajan hyväksynnän tältäkin valtuustolta. Asukastupatoiminnassa katsomme, että edelleen pätee se, mitä yhdistymissopimuksessa tästä kirjattiin. Uuden Oulun kouluverkko on myös muutoksessa. Perussuomalaiset pitävät tärkeänä, että pienille koululaisille on tarjolla lähikouluperiaate. Lähitulevaisuudessa myös lukioverkkoa tullaan tarkistelemaan uudelleen. Perussuomalaiset lähtevät siitä, että entisten kehyskuntien lukiot tai vastaavat toisen asteen koulutuspaikat tulee säilyttää. Ylipäätään tasapuolinen koulutuksen peruspalvelujen tarjonta on tärkeää jopa syrjäisyyden ehkäisyssä. Erityistä huomiota on kiinnitettävä erityisopetusta tarvitsevien vammaisten ja muiden tarvitsemiin palveluihin. Esimerkiksi Tuiran Leinonpuiston koulun tulevien suunnitelmien on hyödynnettävä nykyisistä järjestelystä saadut hyvät pedagogiset ja vuorovaikutukseen liittyvät kokemukset. Kansainvälinen koulu on esimerkki asiasta, joka on tärkeä Oulun elinvoimaisuudelle. Kaikki ryhmät pitävätkin koulun IP-akkreditointia erittäin tärkeänä kaupungille ja tälle alueelle. Nämä palveluverkkoihin liittyvät kysymykset ovat herättäneet paljon tervetullutta kansalaistoimintaa, joilla on saatu sekä virkamiehille että meille luottamushenkilöille uuttakin tietoa. Oulun seudun uusi joukkoliikenne on nyt ollut kesästä lähtien käytössä. Joukkoliikenteen linjaston on tarjottava palveluverkkojen tarpeisiin sopivat palvelut. Siksi pidämme lisäpanostusta joukkoliikenteeseen välttämättömänä. Kaupungissa on otettu käyttöön uusi vuohykehinnoittelu tonttien vuokrissa ja hinnoissa. Tämä on aiheuttanut ymmärrettävää palautetta tilanteissa, jossa vuokriin ja omistustonttien kiinteistöveroihin on tullut korotuksia. Monille ihmisille tällaiset lisäkustannukset ovat merkittäviä menoeriä. Näissä onkin tavoiteltavaa kohtuullisuutta. Valtuustossa käsiteltiin hiljattain rakentamattomien tonttien kiinteistöveroa. Perussuomalaiset olivat yksimielisinä kumoamassa näille esitettyä lisäveroa. Jos rakentamattomat tontit ovat jollain alueella yhdyskuntarakenteen kannalta ongelma, niin niihin on kaupungilla muitakin puuttumiskeinoja. Tämän valtuustokauden alussa poliittisilla ryhmillä eräitä suuria linjauksia oli päätös suunnitelmasta Korvensuoran uuden koulun rakentamisesta. Nyt myös Hiukkavaara monitoimitaloineen on etenemässä suunnitelmallisesti. Samoin kuin aluetta palveleva Poikkimaantien siltakin, jonka rakennustyöt ovat alkamassa. Uusia koulu- ja päiväkotirakennuksia on tulossa lisäksi Metsokankaalle, Mäntylään ja Ritaharjuun. Perussuomalaiset pitävät tärkeänä, että myös entisten kehyskuntien käyttökelpoiset rakennukset hyödynnetään kaupungin työtiloina. Esimerkkinä ovat tällä hetkellä tyhjillään olevat Oulunsalon ja Kiimingin entiset kunnantalot. Lisäksi esimerkiksi Ylikiimingin kunnallisia rakennuksia tulee säilyttää palvelu- ja harrastetiloja varten. Tästä onkin selvitys kaupungilla käynnissä. Tulevana vuotena kaupunginhallitus ja sen kehitysjaosto sekä poliittiset ryhmät suunnittelevat kaupungin tulevaa johtamisjärjestelmää, joka etenee yhdessä samanaikaisesti valtakunnallisten sote-muutosten rinnalla. Tässä tuleekin panna paino tehokkaaseen toimintaan ja matalaan organisaatioon, jossa myös työntekijöiden sanalla on merkitystä. Henkilöstö onkin kaupungin tärkein voimavara. Yhtiöksi muuttuneet liikelaitokset tarvitsevat uudenlaista valvontaa, koska osakeyhtiöiden omistajaohjausta ei voi hoitaa samalla lailla kuin liikelaitosten. Tätä varten perustetaan konsernijaosto kaupunginhallituksen alaisuuteen. Ja lopuksi, muistakaamme sotiemme veteraaneja, sekä nyt itsenäisyyspäivänä että muulloinkin. Kiitokset.
Kiitoksia. Ja vihreiden valtuustoryhmän puheenjohtaja valtuutettu Ervasti Veikko, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, mukavat virkamiehet. Tuossa kun kuuntelin noita puheita, niin talous, raha. Kompa kysymys tähän alkuun. Juha tietysti tietää vastauksen. Mistä se talous on täysin riippuvainen? Voi kyllä kysymään tämän puheenvuoron jälkeen minulta sitten. No niin, elämme ankeita aikoja, osin omasta syystämme ja osin maailmantalouden, EU-talouden ja Suomen talouden tilasta johtuen. Omat syyt liittyvät, niin kuin täällä on jo viitattu, pitkälti Uuden Oulun muodostamiseen. Kaikki liittyvät kunnat investoivat innolla ennen liittymistä, luottaen Uuden Oulun leveisiin hartioihin. Tapahtunutta investointipuumia maksamme edelleen. On sitten eri asia, olisiko tilanne yhtään parempi erillään olevissa kunnissa. Siihen minulla ei ole vastausta. Lähihorisontissa siintää tuleva sote-uudistus ja sen monet haasteet, kuten avoinna oleva rahoitus. Nuorten korkea työttömyys on edelleen ratkaisematta. Niin kuin täällä on todettu, niin tulevaisuudessa meidän pitäisi pystyä panostamaan lapsiin ja nuoriin ja perheiden kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Ennaltaehkäisevän työn merkitys korostuu entisestä. Olosuhteisiin nähden on pieni ihme, että ryhmät saivat puristettua budjetin kasaan. Olemme noiden sovittujen yleislinjausten takaa. Tietynlainen yleishuomio ensin. Maamme bruttokansantuote ei ole koskaan ollut niin korkea kuin nykyään, vaikka toisaalta bruttokansantuote on erittäin huono mittari ympäristön kannalta. Hyvänä esimerkkinä Talvivaara. Mitä enemmän se saastuttaa ympäristöön, sen korkeampi on bruttokansantuote. Joka tapauksessa tämänhetkinen bruttokansantuote on korkea, mutta rupeaa näyttää siltä, että emme pysty kohta takaamaan kunnan perustehtäviä asukkaille. Mihin mustaan aukkoon se varallisuus katoaa? Siihen löytynee monia vastauksia, joita en kyllä ryhdy tässä analysoimaan. Vastaukset tietysti vaihtelevat riippuen itse kunkin näkökulmasta. Oulun talouden näkökulmasta yksiselitteisin vastaus siihen, miten selviämme, on nimenomaan, että meidän pitää saada vientiin perustuvia työpaikkoja. Se on helposti sanottu, mutta vaikeampi toteuttaa. Koulutus on vihreille tärkeimpiä asioita yhteiskunnassa. Siksi olemme tyytyväisiä, että pahimmat opetuksen leikkaukset saatiin torjuttua ja sovittua. Erikoisluokat ja kansainvälinen koulu jatkavat nykyisellään. Tuiran koulun ja Leinanpuiston koulun osalta on syytä, niiden on syytä jatkaa nykyisellä paikalla. Eräs, joka jäi nyt sitten vähän huolimattoman tekstin varaan, on Kuivasojan sivukoulu. Ja mielestäni Kuivasojan koulun pitää päästä samaan tilanteeseen kuin nuo edellä mainitut koulut. Esitänkin, että muutetaan Kuivasojan sivukoulua koskevaa kohta kuulumaa. Pateniemen lukio siirtyessä Merikoskeen tarkastellaan Kuivasojan koulun tilannetta huomioiden Pateniemen ja Kaijoharjun suuralueiden koulukapasiteetit. Uusien tilaelementtien rakentaminen pyritään välttämään ajoittamalla Pateniemen rannan asuttaminen siten, että alueella oleva kouluverkko pystyy palvelemaan vierekkäisten suuralueiden perheitä.
Eli tämä pitää niinku selvittää. Ja tätä on luvannut Mauno Murtoniemi kannattaa. No sitten eteenpäin. Oululaisessa koulukeskustelussa on kautta vuosikymmenien, 40 vuoden kokemus siitä, niin keskitetty seiniin ja rakennuksiin. Ja valitetaan sitä, että joudutaan maksamaan seinistä. Täytyy sanoa, että tämä on omalaatuista puhetta siinä mielessä, että on kyse lapsista ja nuorista ja heidän tulevaisuudestaan. Yleensäkin näyttää siltä, että sikupuolen leikkauksissa ollaan pikkuhiljaa menossa ojasta allikkoon. Kaupunkikulttuurin kehittämiseen, joka on strategiassamme hyvin tärkeässä asemassa, saatiin kuitenkin sentään jotain. Meneillään oleva Valoa Oulu-festivaali todistaa, millaista positiivista pöhinää kaupunkikulttuuriin panostaminen voi saada aikaan. Ihmiset vievät kuvillaan ja kertomuksillaan positiivista viestiä kaupungista huomaamattaan eteenpäin. Oululaista konsensusta usein ylistetään, ainakin juhlapuheissa. Suurin särö tähän yksituumaisuuteen tuli Sanginjoen käsittelyssä. 30-vuotisen valtuustourani ajalta en muista yhtään vastaavaa tapausta, jossa olisi menetelty näin tökerällä tavalla. Eiköhän tempun tekijät vielä kohtaa sen edessä. Muutenkaan oululaisella luonnolla ja ympäristöllä ei ole mennyt hyvin. Sanginjoen lisäksi jotkut haluaisivat hävittää Viinivaaran alueen lähteet, suojellut naturakohteet. Lähitulevaisuudessa saamme varmaan nähdä, että Hietasaaren uhraajia löytyy melkoinen joukko. Suurin moka lienee se, että valtuustosta löytyi enemmistö uhraamaan Fennovoiman ydinvoimahankkeen tukemiseen, kuntalaisten varoilla ja köykäisin perustelu. Sama asia kuin Kallioparkki, jota perusteltiin ydinkeskustan uudella nousulla, ja täälläkin kuvitellaan, että se nousee. Nyt olemme saaneet Ouluun ihmeellisen ideaparkin, ja kuinka monta lieneekään noita peltomarketteja, jotka kaikki ovat toteutuneet ihan meidän ikiomilla päätöksillä. Nämä kaksi asiaa, ydinkeskustan kehittäminen ja peltomarkettien perustaminen, ne ei kyllä kohtaa toisiaan. Aika näyttää. Varsin suuri moka, johon kukaan ei ole tässä yhteydessä puuttunut, oli henkilöstön lomauttaminen. Lienee helppo väittää, että tavoiteltuja säästöjä ei tulla saavuttamaan. Asia on kokonaisuudessaan selvitettävä ja otettava opiksi, jotta samoja virheitä ei toisteta, niin kuin 90-luvulla tehtiin. Olemme tehneet asiasta aikoinaan valtuustoaloitteen ja vastauksessa luvattiin selvittää asia hyötyinen ja haittoinen. Palveluverkkoa rustataan ja vakuutellaan, että joukkoliikenne hoidetaan. Kauniit vakuuttelut eivät riitä, vaan tarvitaan todellisia tekoja, rahaa. Saa nähdä, ketkä kaikki taas vastustavat joukkoliikenteen kehittämistä. Me haluamme kehittää sitä, joukkoliikenne ei parane itsestään. Miljoona joukkoliikenteelle vai yksityisteiden auraukselle? Vähän liioitellen. Olemme olleet, täällä on palveluverkkotyöryhmästä puhuttu, niin tietyssä mielen pettyneitä palveluverkkotyöryhmän sulkeutuneisuuteen. Valtuutettu Ervasti, saanen keskeyttää sen verran, että jos nyt jollain on vielä niitä muutosesityksiä, kun aika on täynnä, niin tänne Kipin Kapin tai sähköpostiin saman tien sihteeri on lähdössä niitä viemään eteenpäin.
valtuutettu Ervasti, olkaa hyvä ja jatkakaa palveluverkosta. Joo, kiitoksia. Niin saadaan sitä sen verran keskeyttää. Tieto valmistelualaisista asioista, sitä ei kerrottu varmasti tietystä syystäkin työryhmän ulkopuolelle, mutta seurauksena oli se, että heti työn päätyttyä alkoi liikkua villejä huhuja ja epätietoisuuteen perustuva turhautuminen näkyy. Olisi odottanut, että etes kouluratkaisussa asianomaisten koulujen rehtorit olisivat saaneet tietää, että mitä ollaan suunnittelemassa. Usein sanotaan, että ei ole vaihtoehtoja. Se ei tietenkään pidä paikkaansa. Aina on vaihtoehtoja. Toivotaan, että lähivuosina löydämme sen tien, joka löytyy esimerkiksi kaupunkimme strategiasta. Niin kuin olette huomanneet, maailma muuttuu nopeasti. 50-luvulla, kun poikasena käytiin luistelemassa. Lokakuun alkupuolella Lämsäjärvi ja Pyykösjärvi jäätyivät. Nyt ei ole mitään tietoa siitä. Elikkä elämme todellakin keskellä ilmastonmuutosta. Viime kuukaudet ovat olleet mittaushistorian lämpimimmät. Maapallon ylikulutuspäivä meni tänä vuonna jo 19.8. Tämä tarkoittaa sitä, että olemme kuluttaneet tämän vuoden maapallon uusiutuvien luonnonvarojen tuotannon nopeammin kuin koskaan. Loppuvuosi elätään velaksi, nakertaen olemassa olevien uusiutuvien luonnonvarojen pääomia. Seuraavana vuonna syntyy sitten vähemmän uusiutuvia luonnonvaroja, koska pääoma on pienennetty. Mihin se huikari häipyy? Tämän ymmärtänee rikkiviisas talouskurukin. Joskus odottaisi kunnalliseen päätöksentekoon edes hieman enemmän kauko- ja pitkänäköisyyttä. No, joka tapauksessa tällä budjetilla on mentävä. Vihreä valtuustoryhmä hyväksyy yhdessä valmistellun budjetin. Ryhmämme valtuutetut tekevät, niin kuin kaikkien muidenkin ryhmien valtuutetut, esityksiä tärkeäksi katsomistaan asioista, mutta erotuksena on se, että niitä tehdään maltillisesti. Kiitos virkamieskoneistolle tehdystä rankasta työstä. Kiitoksia. Ja kristillisdemokraattien valtuustoryhmän puheenjohtaja ja valtuutettu Kemppainen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat ja muut kuulijat. Talousarvio vuodelle 2015 ja toimintasuunnitelma 2015-16 on valmisteluprosessiltaan oleellisesti poikennut aikaisemmasta. Kaupunginhallituksen puheenjohtajan aloitteesta perustettiin loppukevästä poliittinen palveluverkkoryhmä, joka paremmin tunnetaan nimellä remonttiryhmä. Itse kuvailisin sitä ryhmää kuitenkin paremmin rakentajaryhmänä, koska tavoitteenahan oli rakentaa tulevaa. Kuvaavampi nimi vielä tälle rakentajaryhmällekin voisi olla joku sankarihahmo, mutta tänä aamuna kuuntelin julkisesta keskustelusta, kun poliittisille puolueille etsittiin sankarihahmoja. Ja mulla itsellä kävi mielessä, että tämä remonttiryhmä olisi voinut, tämä rakentajaryhmä olisi voinut olla Puuhapete, mutta tämä Puuhapete-ryhmä oli annettu Suomen Keskustalle. Niin minä ajattelin, että me oltiin kuitenkin vähän laajempi vielä kuin Suomen Keskusta. Olkoon se sitten remontti- tai rakentajaryhmä, miten kukin sen itse näkee. Valtuustosopimuksen ja muiden valtuustokauden aikana tehtyjen taloutta ja toimintaa ohjaavien asiakirjojen edellyttämän toimenpiteet eivät poliittisten ryhmien mielestä olleet riittäviä saavuttamaan odotettuja tuloksia. Valtuustosopimuksen tavoitteiden arvioinnit ja kaupungin ja talousjohtajan säännöllisesti esittämät talousluvut heikkenivät kerta kerralta.
ennustettavissa olleet Nokia, Microsoft ja Broadcomin toimintojen lakkaamiset nostivat jo ennestään korkeita työttömyyslukuja. Tilanne edellytti nopeaa arviointia ja ratkaisuja. Hallituksen puheenjohtajan johdolla työryhmän työ on tuonut talousarvion valmisteluprosessiin uudenlaisen vaiheen. Hyvinvointipalvelujen, sivistys- ja kulttuuritoimen sekä ympäristö- ja yhdyskuntatoimen palvelualueiden valmistelevien esitysten pohjalta palveluverkkotyöryhmä teki omat linjaukset, mitkä luovutettiin kaupunginjohtajalle ennen kuin hän julkaisi oman esityksensä. Kaupunginjohtajan budjettiesityksen jälkeen kaupunginhallituksen riihipuinnit ja muut ryhmien väliset neuvottelut sekä kaupunginhallituksen käsittely ovat tuottaneet nyt päätettävänä olevan budjettikirjan. Kaupunkimme työttömyysluvut ovat korkeat, erityisesti nuorten ja yli vuoden työttömänä olevien määrä. Viime vuonna tehdyt työttömyyden hoitoon liittyvät kaupungin omat hallinnolliset ja toiminnalliset ratkaisut on todettu selkeyttäviksi ja paremmin toimiviksi. Kaupungin ja Business Oulun toimenpiteet työpaikkojen synnyttämiseksi ja työllistämisen tueksi ovat olleet merkittäviä ja siitä saatu kiitos on todella ansaittua. Työllistämistalkoisiin ovat osallistuneet yksityiset ja järjestöt omalla merkittävällä panoksellaan. Lisääntyvien irtisanomisten lisäksi kaupunkilaisten arkea vaikeuttavat myös erilaiset lomautukset. Vaikeinakin aikoina suurin osa perheistä ja yksilöihmisistä kykenee hallitsemaan oman tilanteen ja selviävät eteenpäin. Niiden ihmisten, joiden elämänhallinta horjuu, määrä lisääntyy koko ajan. Korkean ja edelleen kasvavan työttömyyden myötä erilaisten palvelujen tarve kasvaa. Kun samaan aikaan palveluja karsitaan ja rakennetta muutetaan, voi käydä niin, etteivät kysyntä ja tarjonta kohtaa. Väliinputoajien määrä lisääntyy ja korjaavien palvelujen tarve kasvaa. Budjetin käsittelyvaiheessa esitetty kohdennettu määräraha nuorisososiaalityöhön mahdollistaa lisäresurssien myötä toiminnan lisäämistä ja kehittämistä. Kuten jo edellä totesin, ovat talousjohtajan ja kaupunginjohtajan talousinfot kuluneen vuoden aikana kertoneet talouden heikenemisestä. Ne ovat myös pitäneet meidät luottamushenkilöt tilanteen tasalla. Tulorahoituksen heikkeminen, menojen kasvu ja korkeat investointimenot on huono yhtälö. Jatkossakin palveluverkkosuunnitelma toteutuessaan edellyttää lainavarojen tehtäviä ja investointeja. Lainamäärän lisääntyessä kasvavat myös korkokustannukset. Muutokset korkotasossa saattavat myöskin aiheuttaa merkittäviä lisäkuluja. Investoinnit lisäävät myös käyttömenoja, joista kaupunginjohtaja omassa puheenvuorossaan jo ihan numeroitakin toi esille. Menojen kasvua on saatu kiitettävästi hillittyä erityisesti hyvinvointipalveluissa. Siellä säästöt ovat kohdistuneet ja tulevat jatkossakin palveluverkkouudistuksen myötä kohdistumaan myös hallintoon. Ensi vuonna myös sivistys- ja kulttuuripalveluissa edellytetään hallinnon säästöjä. Henkilökunnan lomautuksien ja vapaaehtoisten säästötoimien uskottiin tuovan säästöjä ja näin helpottavan tilannetta. Lomautusten vaikutuksista ollaan montaa mieltä. Kokonaisuus selviää, kun saamme analyysin lomautusten vaikutuksista. Huolestuttavinta on sairauspoissaolojen ja tapaturmien määrän kasvu. Sunnuntain Kalevan yleisosastossa yhden yksikön henkilökunta kertoi tuntojaan ja kokemuksiaan. Onneksi tässä talousarvioprosessissa ei ole enää keskusteltu lomautusvaihtoehdosta. Säästövapaa mahdollisuus on hyvä ja uskonkin, että niitä tullaan hyödyntämään jatkossa. Henkilöstön voimavaroja on vienyt ja tulee jatkossakin viemään keskeneräinen organisaatiouudistus. Kahden toteutuneen kuntaliitoksen vaikutukset ovat kuormittaneet koko henkilöstöä. Kuormittavuustekijät jatkuvat edelleen, kun palveluverkkorakenneuudistus etenee ja kehittämisjaoston valmistelevaa johtamisjärjestelmää rakennetaan ja tullaan ottamaan käyttöön. Muutoksen tueksi on järjestetty muutoskoulutuksia ja muita vastaavia mahdollisuuksia löytää uusista muutoksista myös myönteisiä asioita. Ovatko toimenpiteet olleet riittävät, ne jää nähtäväksi. Oman työni kautta olen ilokseni kuullut myös myönteisiä kokemuksia, kuinka uusi organisaatio ja tehtävä ovat olleet myös mahdollisuus. Uutta asennetta ja rohkeutta tarvitaan.
Uusina asioina esimiestyön ja johtamisen tueksi alkavat esimiespassi ja työhyvinvointikorttikoulutukset. Hyvä johtaminen ja työhyvinvointi ovat asioita, joihin työnantajan kannattaa panostaa. Henkilöstösuunnitelma ja työhyvinvointisuunnitelma linjaavat ja tuovat yhtenäisyyttä sekä tukevat arjen työtä. Serviisin työkykyjohtamisen hyviä tuloksia hyödynnetään nyt ikäihmisten hyvinvointipalveluissa. Varhaisen tuen malli, työnkiertomahdollisuus ja uudelleensijoitus ovat konkreettisia keinoja tukea työntekijän työssäjaksamista. Yhdenkin ennenaikaisen eläköitymisen estäminen on voitto työntekijälle itselleen ja myös kaupungille. Ennenaikaisista eläköitymisistä kaupungille koituvat varhemaksut ovat miljoonia. Varhemaksujen pieneneminen tuo suoraa säästöä kaupungin kassaan. Näin jälkikäteen ajateltuna vanhojahan ei saisi muistella ja pitäisi aina ajatella tulevaa, mutta en voi olla myöntämättä sitä, että viimeisten kuukausien aikana ja vähän aikaisemminkin olen miettinyt sitä, että olisiko sittenkin ollut järkevää silloin, kun uutta Oulua rakennettiin, niin luopua siinä vaiheessa jo tilaajatuottajamallista ja siirtyä suoraan elämänkaarimalliin. Todennäköisesti nopeampi siirtyminen olisi vaatinut jonkin aikaa enemmän voimavaroja, mutta nyt olisimme jo rauhallisemmalla puolella. Meneillään oleva vuosia kestävä muutosprosessi vaatii aina omansa. Työsuojelu, työterveys ja ammattijärjestöt ovat oman alansa asiantuntijoita ja toimivat johdon ja henkilöstön tukena myös muutoksessa. Talousarviokäsittelyn aikana suurimmat julkisuuspuinnit ja väännöt käytiin perinteisesti Oulun lisästä ja erikoisluokkien toiminnan jatkumisesta. Toivottavasti puinti on nyt käyty, eikä sama toistu vuoden tai kahden päästä. Poliittinen tahtotila on molemmissa asioissa osoitettu selkeästi. Kouluja koskevat esitykset ja suunnitelmat ovat nyt myös siinä muodossa, että niiden kanssa voi elää. Tuiran ja Leinonpuiston koulujen tulevaisuus tarkentuu laajemman hankesuunnitelman myötä ja lukiouudistus selkiytyy ensi vuoden aikana. Kansainvälinen koulu kuuluu Ouluun jatkossakin. Neuvotteluvaiheessa sivistys- ja kulttuuripalveluille lisätty reilun 4 miljoonan lisäresurssi turvaa perusopetuksen toteutumista. Yksityisten koulujen avustukset keskusteluttivat tämänkin budjetin käsittelyprosessin aikana. Yhteinen päätös turvata tuki vuoden 2014-2015 lukuvuoden loppuun on kompromissi ja siihen pitää tyytymään. Yksityisillä kouluilla on oma tehtävänsä ja ne tarjoavat vaihtoehdon sitä haluaville. Esimerkiksi kristillinen koulu kaikista estelyistä ja ennusteista huolimatta on kasvanut ja kehittynyt varteenotettavaksi vaihtoehdoksi oululaisille ja Oulun ympäristön asukkaille, lapsille ja heidän perheilleen. Yksityiset koulut eivät ole rasite Oulun kaupungille, vaan osallistuvat omalla panoksellaan jatkossakin omilla säästötoimiin, joka on säästötalkoisin, jonka olen laittanut sitaatteihin. Mutta jokainen, joka teistä on asioihin perehtynyt, niin tietää, että yksityisten koulun oppilaat ovat kaupungille edullisempi vaihtoehto. Asenneilmasto näitä kohtaan kyllä joskus hieman ihmetyttää. Hyvinvointipalvelujen palveluverkkoesityksen taustalla on muun muassa selvitys kaupunkilaisten palvelujen käytöstä ja tarpeesta, eli sitä tiedolla saatua aineistoa ja tietoa. Paljon palveluja tarvitsevien kaupunkilaisten kartoittamisasia on huomattu ainakin Tampereella, mistä viikonloppuna luin lehdessä vastaavaa työtä ollaan siellä myös suunnittelemassa. Toimivat hyvinvointikeskukset ja niitä tukevat hyvinvointipisteet tulevat turvaamaan laadukkaat sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut. Sosiaali- ja terveyspalvelujen lisäksi hyvinvointipisteet tarjoavat myös muita alueen asukkaiden tarpeista lähteviä palveluita. Terveysasemien yhdistäminen ja palvelujen keskittäminen hyvinvointikeskuksiin on järkevää ja mahdollistaa paremmat palvelut paljon palveluja tarvitseville. Sepän terveysasemasta luopuminen turvaa omaa toimintaa ja oman henkilökunnan työtä. Yksityisten sosiaali- ja terveyspalveluiden osuus julkisten palvelujen tukena on välttämätöntä ja tulevaisuudessa tarvitsemme tätä kumppanuutta yhä enemmän.
Keskustelu julkisesta liikenteestä ja taksoista keskusteluttaa niin kuntalaisia kuin päättäjiä. Taksojen osalta joukkoliikennejaos teki oman yllättävän ratkaisun. Päätös sinällään on ok, mutta tapa, miten se hoidettiin ohitse muun talousarvioprosessin, ei mielestäni mennyt ihan putkeen. Julkisen liikenteen on mahdollistettava kuntalaisille pääsy lähelle palveluja. Kaupunginhallituksen käsittelyvaiheessa tehtiin lisäys yksityisteiden talviaurauksesta. Teille, joiden pituus on yli 50 metriä ja joiden varrella on yksi vakituinen asunto. Tässä muodossa oleva esitys sisältää mielestäni riskin, jolloin kustannukset ovat kaupungin omia kustannuksia korkeampia. Tätä riskiä en voi olla hyväksymässä tässä tilanteessa ja tällä tavalla hoidettuna. Asia sinällään on tärkeä, mutta edellyttää tarkemman selvityksen ja valmistelun. Ja tulen jättämään tästä muutosesityksen, eli se lause sieltä poistetaan. Arvoisa puheenjohtaja, käsiteltävänä oleva talousarvio ja toimintasuunnitelma mahdollistaa peruspalvelujen turvaamisen kuntalaisille. Tavoitteeseen pääsemiseksi tarvitaan tahtotilaa ja asennetta luottamushenkilöiltä ja yksittäisiltä työntekijöiltä joka tasolla. Viranhaltijat ja luottamushenkilöt joutuvat kuitenkin elämään pienoisessa epävarmuudessa mahdollisten ulkopuolisten riskien suhteen. Esimerkiksi toimintamenojen kasvu, erikoissairaanhoidon kustannukset ja työmarkkinauudistus voivat aiheuttaa yllättäviäkin lisäkustannuksia. Mitä sote-uudistus tuo tullessaan, se jää vielä meillä nähtäväksi. Valtuustosopimuksen tavoitteet eivät lähivuosien osalta toteudu. Muuttunut tilanne edellyttää mielestäni valtuustosopimuksen tavoitteiden arviointia ja tarkistamista. Arvoisa puheenjohtaja, kristillisdemokraattisen valtuustoryhmän puheenjohtajana ja ainoana jäsenenä olen ollut mukana koko budjetin käsittelyprosessin ajan kaupunginhallitusvaihetta lukuun ottamatta. Olen valmis hyväksymään kaupunginhallituksen esityksen talousarvioksi vuodelle 2005 ja toimintasuunnitelma vuosille 2016-2017 lukuun ottamatta sivun kohtaa 82, josta aikaisemmin jo sanoin. Tahdon omasta puolestani kiittää kuluneesta vuodesta ja yhteistyöstä. Vuosi on ollut hyvin, hyvin vaativa, työntäyteinen ja rohkenen ennustaa, että työntäyteisiä vuosia meillä on edelleenkin edessä. Siksi onkin tärkeää käyttää pian alkava adventin aika lepäämiseen ja rauhoittumiseen. Se auttaa meitä myöskin valmistautumaan itse jouluun ja joulun sanomaan. Kiitoksia. Vielä tämä minun osio, joka sisältää tämän sivun 82, jossa poistetaan KH-lisäys. Oulun kaupunki jatkaa yksityisten teiden talviaurausta, jonka pituus on yli 50 metriä ja jonka varrella on vähintään yksi vakituinen asunto. Tätä on luvattu kannattaa. Kiitoksia. Ja sitten mennään valtuutettujen puheenvuoron ja valtuutettu Pitko, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, mukava olla täällä ensimmäisenä pitämässä yksittäisen valtuutetun puheenvuoroa ja omalta osaltani vähän parantelemassa tätä muuten kokonaisuudessaan ihan hyvää budjettia. Heikossa taloustilanteessa, missä me nyt Oulussa ollaan ja leikkausten keskellä, määrärahojen korotuksia voidaan harkita ainoastaan silloin, jos se lisää työpaikkoja, mitä valtuustosopimuksessa ollaan linjattu, tai tukee meidän kaupunkistrategiaamme, eli luo pitkällä tähtäimellä hyvinvointia ja lisää kaupungin elinvoimaa. Tämmöisiä kohteita on esimerkiksi ennaltaehkäisevät palvelut ja joukkoliikenne, mutta sitä ei missään nimessä ole esimerkiksi yksityisteiden auraus, joka ei palvele meidän strategiaa eikä luo yhtäkään uutta työpaikkaa. On totta, että Oulun joukkoliikenteen tehokas järjestäminen on hankalaa, koska meidän yhdyskuntarakenne on niin hajanainen. Se ei kuitenkaan estä sitä, etteikö meillä voisi olla toimiva joukkoliikennejärjestelmä. Muihin suuriin suomalaisiin kaupunkeihin verrattuna Oulu käyttää tosi vähän rahoja joukkoliikenteen järjestämiseen. On
harhaa kuvitella, että joukkoliikenteen kävijämäärät kasvaa ilman panostuksia, eikä näiden hankalien lähtökohtien taakse voi loputtomasti piiloutua. Kaupunkistrategiassa me ollaan linjattu, että joukkoliikenteen osuus kaikista kulkumuodoista kasvaa. Tämän linjauksen tehdessämme me annettiin lupaus paremmasta joukkoliikenteestä. Uusi joukkoliikennejärjestelmä astui voimaan tänä vuonna, ja Oulun kaupunki järjestääkin joukkoliikenteen itse ja myös päättää siitä itse. Linjakilometrejä ollaan kohdennettu uudestaan, ja joillakin alueilla palvelu on parantunut, kiitos siitä. Mutta yhteensä linjakilometrejä on kuitenkin vähemmän liikennöitävän alueeseen suhteutettuna. Eli joukkoliikenteen taso ei ole parantunut. Meillä on tässä budjetin yhteydessä mahdollisuus korjata tätä tilannetta. Siksi mä esitänkin, että joukkoliikenteen budjettiin lisätään ensi vuodeksi 1 miljoona lisää määrärahoja. Lisäksi mä esitän, että joukkoliikenteeseen lisätään kohdennettua rahaa 200 000 euroa, jolla parannetaan hyvinvointikeskusten saavutettavuutta. Remonttiryhmä linjasi, että uusien hyvinvointikeskusten saavutettavuus joukkoliikenteellä varmistetaan. En usko, että tähän päästään ilman määrärahoja. Vuoden 2016 suunnitteluvuodelle esitän, että nostetaan 300 000 ja seuraavalle vuodelle 400 000, kun hyvinvointikeskuksia avautuu uusia. Olen tehnyt myös muutosesityksen, että yksityisteiden aurauksen suhteen pysytään kaupunginhallituksen 2013 tekemässä linjauksessa, että kaupunki avustaa aurauksia rahallisesti. Poistetaan samalla kaupunginhallituksen lisäämä ajatus siitä, että se tekisi aurauksen itse. Se tulee kaupungille kohtuuttoman kalliiksi, eikä kannusta tiekuntia aktivoitumaan. Kannatan myös Marja-Leena Kemppaisen samankaltaista äsken tehtyä esitystä. Kaupunginhallitus päätti yksityisteiden aurausavustuksesta viime vuonna. Periaatteena oli, että tiekuntia tuetaan rahallisesti. Tämä on mun mielestä tosi kohtuullinen periaate tässä taloustilanteessa, varsinkin kun ollaan leikkaamassa monista muista asioista, muun muassa omien teitten kunnossapidosta. Eikä tosiaan kunnalla ole laissa säädettyä velvollisuutta yksityisteiden kunnossapidon tukemisesta. Nämä ihmiset, jotka näiden teitten varrella asuu, ne on tehnyt itse sen päätöksen muuttaa sinne. Siihen tietoiseen päätökseen on varmasti sisältynyt se tieto, että yksityisteiden hoito on yksityisen vastuulla. Aurauksen kustannukset on nousseet, voi nousta jopa yli miljoonalle. Mun mielestä tämä ei ole vastuullista rahojen käyttöä samalla kun leikkaamme muualta. Kiitos. Valtuutettu Huotari, olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Ensinnäkin kannatan Karina Kailon tulevaa ehdotusta kotihoidon määrärahojen lisäämiseksi ja Hanna Sarkkisen ponsiehdotusta. Sitten mä haluaisin kiittää kaupunginjohtajaa siitä, että hänen saudinsa oli nyt vähän toisen tyyppinen kuin tavallisesti. Itkeminen on ilmeisesti lopetettu. Siirrytty tämmöiseen positiivisempaan suuntaan. Se on ihan hyvä sen takia, että nyt tämä niin itkeminen riittää ja negatiivisuuden kierre pitää saada katkaistua ja sitä kautta niin kun yrittää löytää mahdollisuuksia saada uusia työpaikkoja tähän kaupunkiin. Ihan sitten tähän budjettiesitykseen, niin tässähän kävi nyt sillä tavalla, että kun SIKun budjetissa esitettiin selkeitä leikkauksia, niin kansalaiset kävivät niitä vastaan ja sitten poliitikot päättivät, että niitä leikkauksia ei tehdä. Miten on hyvinvointilautakunnan puolella? Siellä ei ole selkeitä leikkauksia esitetty 9,3 miljoonan edestä leikkauksia kuitenkin on tulossa, mutta kun emme tiedä, eikä kansalaiset tiedä, että mihinkä ne kohdistuu, niin eipä ollut tuolla mielenosoittajia. No harvoin siellä kyllä mielenterveyskuntoutujat tai työttömät ovat muutenkaan olleet mieltä osoittamassa. Eli
tässä, kun kuuntelin kokoomuksen puheenvuoroa siitä, että ensin pitää leikata, mutta sitten kuitenkin saatiin pelastettua joitakin leikkauksia, niin todellisuudessa nämä hyvinvointilautakunnan alaisuuteen kuuluvat asiat, kuten vanhustenhoito terveyspalvelut, lastensuojelu, nämä ovat niitä maksumiehiä, joilla tämä 9,3 miljoonan euron leikkaus tullaan toteuttamaan, valitettavasti. Sitten yksi tai pari tämmöistä kohtaa, mihin haluan vielä, kun täällä puhuttiin tästä hölmöläisten hommasta, niin mikä minusta on aivan hölmöläisten hommaa, on se, että kaupungilla on velkaneuvonnasta avin kanssa sopimus. Se on tehty jo vuonna 2001, jossa on sovittu, että 3 henkilötyövuotta siellä on henkilöstöä ja valtio antaa siihen rahoitusta, mutta me emme käytä sitä valtion rahoitusta, pysty käyttämään sitä, koska kaupungin oma rahoitusosuus ei ole riittävä. Niinpä tilanne on se, että meillä on vajausta siellä henkilökunnassa samanaikaisesti, kun ihmisten tilanne vaikeutuu irtisanomisten vuoksi, taloja on menossa pakkomyyntiin koko ajan ja kaikissa yhteiskuntaluokissa on tarvetta tällä hetkellä velkaneuvonnalle, niin meillä kaupungilla on varaa niin kuin jättää käyttämättä se raha, mikä valtio antaa tähän toimintaan ja täyttämättä myöskin se sopimus, jonka olemme avin kanssa tehneet. Siksi teen tässä yhteydessä hyvin pienen lisäysehdotuksen, eli 25 000 euroa, että sillä pystytään edes hoitamaan tämä valtion kanssa tehty sopimus. Ja huomautan, että ensi vuoden alusta tämä velkaneuvonta koskee myös pienyrittäjiä, eli varmasti toivoisin, että kaikista ryhmistä tähän asiaan tulee kannatusta. Toinen asia, mihinkä en tule tekemään muutosta, mutta jossa olen erittäin huolestunut, on se, että nämä työllisyysasiat, kun siirtyi tänne keskushallintoon, se oli hyvä muutos, että näin tehtiin, mutta tilanne on nyt se, että tässä on syntymässä katvealue, eli sosiaalipalvelut on edelleen siellä hyvinvointipalveluissa, ja keskushallinnon työllisyyspuolella hoidetaan lähinnä avoimille työmarkkinoille pyrkivien asioita, mutta ne, joilla on sitten, jotka ovat esimerkiksi 1000 päivää työmarkkinatuella olleita, niin ensi vuonna kaupunki joutuu heistä maksamaan Kela-sakkoa 70%, ja tätä varten on varattu noin 12 miljoonaa ylimääräistä rahaa ensi vuoden budjettiin, että pystymme maksamaan nämä Kela-sakot. Ja väitän, että tässä 1000 päivää työttömänä olleessa, työmarkkinatuella olleessa, jotka on siis yli 4 vuotta olleet työmarkkinatuella, niin heistä valtaosa on työkyvyttömiä ihmisiä. Mutta kun tässä kaupungissa ei kukaan auta heitä, se ei kuulu enää työvoiman palvelukeskuksen tehtäviin, on kuulunut parin vuoteen, niin silloin nämä ihmiset pyörii täällä työttömyyskortistossa, vaikka heidän paikkansa ei oikeasti olisi siellä. Heidän paikkansa olisi eläkkeellä. Ja satun tietämään tästä asiasta, kun ammatikseni teen tämän tyyppistä työtä tuolla toisella paikkakunnalla. Eli näiden henkilöiden läpikäyminen ja auttaminen eläkkeelle ihan normaalilla P-todistuskuviolla ja auttamalla heitä täyttämään nämä lomakkeet. Sitten meillä on yli 500 päivää työttömänä olleita nuoria. Kiitos siitä, että kaupunginhallitus antoi sen määrärahan siihen, että nämä kokonaan toimeentulotuella olevat nuoret käydään läpi. Mutta sen lisäksi on näitä yli 500 päivää, yli 2 vuotta työmarkkinatuella olleita nuoria. Ja siellä on myöskin erittäin paljon syrjäytymistä, eli nämä henkilöt tulisi myöskin ihan yksitellen käydä läpi ja heidän kanssaan käydä se keskustelu, että mikä heidän tilanteensa on ja onko heidän oikea paikka sairaslomalla vai onko työnhakijana. Kuntoutusta joka tapauksessa suurin osa varmasti heistä tarvitsisi.
Eli tässä on aika paljon tulossa asioita, ja tämä 22 miljoonaa, joka on nyt käytännössä noihin Kelasakkoihin ensi vuonna käytetään, niin onneksi se on nyt tuolla samalla momentilla, että jos löytyy ratkaisuja tähän toimintamallien muutoksilla, niin sitä kautta me pystytään säästämään tässä rahassa paljon. Sosiaalihuoltolain uudistus on tulossa, ja se tarjoaa nuorille yhden luukun. Meillähän se toteutuu tuon Byströmin kautta, mutta kaikille asiakkaille tarvitaan oma palveluista vastaava ohjaaja. Ja sitäpä epäilen, että mitenköhän tämä mahtaa toteutua sen jälkeen, kun tämä 9,3 miljoonaa on tuolta hyvinvointipalveluista leikattu. Mutta haluan kuitenkin uskoa, että asiat voisivat olla paremminkin, ja olen ehdottanut tuolla sairaanhoitopiirin hallituksessa, että kun meillä ollaan aloittamassa lasten ja naisten sairaalan rakentamista, niin palkattaisiin työllisyysmäärärahoilla palkkatuella 20-30 insinööriä, ja heidät laitetaan sitten näiden alan ammattilaisten, siis terveydenhuollon alan ammattilaisten kanssa miettimään, että minkälainen se älykäs sairaala sitten tulisi olla, ja tehdään siitä ainakin Suomen ja mieluummin sitten Euroopan ja ehkä maailmankin älykkäin sairaala. Sehän meille sopisi. Kiitos. Kiitoksia, ja ennen kuin valtuutettu Sarkkinen, niin kenenkään valtuutetun tulevia esityksiä ei voida kannattaa, joten näin ollen valtuutettu Kailon esitykselle tarvitaan sitten erikseen kannatuspuheenvuoro. Kannatuspuheenvuoroksi riittää siis pelkkä maininta, että kannattaa, ja sitä ei tarvitse siihen ei tarvitse muuta sisältöä. Valtuutettu Sarkkinen, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja ja arvon valtuutetut. Haluan aluksi omasta puolestani ja ryhmän puolesta myös kiittää virkamiehiä ja luottamushenkilöitä tästä talousarvioprosessista, ja tuntuu, että vaikka aina on parannettavaa, niin kuitenkin vuosi vuodelta nämä on tässä parantunut, nämä talousarvioprosessit, ja jospa ne vielä sitten jatkossakin paranee, niin ollaan jo aika hyvässä prosessissa. Mut puhun aluksi joukkoliikenteestä. Arvon valtuutetut, Oulussa on läpiviety historian suuri joukkoliikennemuutos, jonka takana on 1.7.2014 voimaan astunut lainmuutos. Takana on jo nyt paljon muutoksia, mutta lisää on vielä tulossa, kun lippu- ja maksujärjestelmä muuttuu ensi vuoden alussa. Alun perin kaupungin tavoitteena oli tässä muutoksessa parantaa palvelutasoa, mutta kuten tiedämme, niin määrärahojen riittämättömyyden odotettua kalliimpien hintojen takia päädyttiin suurin piirtein vanhaan palvelutasoon. Joillain alueilla palvelutaso on valitettavasti huonompi kuin aikaisemmin, ja joillain alueilla se parani. Tässä uusitussa linjastossa ja aikatauluissa on ollut jonkun verran ongelmia, ja niitä on pyritty korjaamaan olemassa olevien resurssin ja työvoiman puitteissa. Ongelmien korjaamista ja kaikkea työtä on hankaloittanut vakava henkilöstöresurssin vaje tuolla joukkoliikennetiimissä, mutta kiitos kaupunginjohtajan, sitä päästään korjaamaan ensi vuoden alussa, kun on saatu lupa palkata 2 uutta työntekijää sinne. Ja mun täytyy sanoa, että Suomen mittakaavassa niin tämä työntekijäresurssi joukkoliikennepuolella on ollut todella erittäin pieni. Nämä kuljetusyritykset on jopa maininneet siitä, että Oulun kaupungin resurssi on todella pieni. Ja nyt olen erittäin iloinen siitä, että saadaan sinne uutta resurssia, jolla varmasti on vaikutusta siihen, että pystytään paremmin tekemään sekä tätä toiminnallista suunnittelua, mutta myös tätä taloussuunnittelua ja päätöksenteon valmistelua. Yksi iso ongelma tässä joukkoliikennejärjestelmässä on ollut tämä lentokenttäyhteys, joka on todellakin liian hidas. Kaupunki on kuitenkin nyt koonnut Elyn, Business Oulun, kauppakamarin ja Finavian kanssa tiimin, jossa mietitään tätä joukkoliikennettä.